No niin, siitä lähti. Nyt ollaan täällä Hypnoksen parissa taas pienen tauon jälkeen ja meillä on täällä paljon hyviä lokaatioita astraalimaailmalla. Niin, siis pointtihan oli se, että 1,5 viikkoa kuvauksia ja ei meillä tällä hetkellä muuta ongelmaa ole, paitsi että pitäisi vielä astraalimaailma löytää ja jostakin syystä me ei pystytä löytämään sitä tästä Lielahden tehdasalueen. No ei, täällä on vähän hankalaa kyllä paikantaa se just tietty astraalimaailma täällä. Mä oon viimeiset 10 minuuttia tarvottu kotiloissa ja vitun suossa. Ja tonne me ollaan menossa. Näyttääkö se siltä, että siellä on semmonen paikka, mihin voi mennä? Toivo elää siellä. Jos mä saanko mä sen kameran sekunnin, koska mä haluan highlightata sen, että myöskin silleen, mä olen tietysti ihan vitu hipin näköinen äijä, mutta mun matkakumppani näyttää niinku matkaavalta mormonilta. Niinku sille tässä ympäristössä, tää on hyvin naturelli jotenkin lähestyminen, mä pidän tästä. Kierrän siis ovelta ovelle keräten kolehtia. Anteeksi, olisiko täällä budjettia? Ei siis, tää on hyvä. Sä kyllä näytät reikä.